iltaa. Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkeilijä Muay Thai. Tänään mä haluaisin keskustella sellaisesta tärkeästä asiasta, mikä liittyy ainakin täällä Suomessa ja miksei muuallakin Pohjoismaissa, niin oleellisesti valmentajiin ja aktiivikilpailuun. Puhun valmentajista, jotka valmentaa kilpailijoita ja sitten kilpailijoista, jotka ottelee tavoitteellisesti. Nyt kun puhutaan tällaisesta aktiivikilpailusta ja sitten jos puhutaan yleensä siitä, että miten thainyrkkeily lajina, miten thainyrkkeilyn taso Suomessa on, miten sitä saataisiin paremmaksi ja totta kai myös miten lajin näkyvyys, miten lajin kasvu niin harrastajien suhteen kuin yleensä tietoisuuden suhteen, että miten ihmiset tuntee lajia paremmin. Niin tämä aihe, mistä puhun, niin koskee kaikkia näitä. Ja miksi mä haluan puhua tästä näin? Mulla on ollut aika pitkä aktiivinen kilpailuura Suomen mittapuun mukaan. Aktiivisesti kilpailu yli 15 vuotta ja ilman loukkaantumista, niin todennäköisesti edelleenkin olisin kilpakehissä jollakin tapaa mukana, vaikka en enää samalla tavalla tavoitteellisesti otteliskaan kuin silloin aktiiviaikoina. Ja tässä mun pitkän kilpauran aikana mä näin paljon, en vaan kerran, vaan useita kertoja, kun lupaavia otteleja joko sinnikkyydellä tai lahjakkuudella tai useiden asioiden yhdistelmällä, niin nousi sinne kilpakehiin ottelijat, jotka monet aloitti thainyrkkeily vasta sen jälkeen, kun mä olin itse jo kilpaillut siellä jonkin aikaa. Tai ottelijoita, kenen kanssa me oltiin kilpakumppaneet, me oteltiin vastakkain ja taisteltiin samoista titteleistä ja maajoukkuepaikoista ja niin edelleen. Mä näin useaan kertaan tämän saman ilmiön. Siellä oli kavereet, jotka lähti nousemaan siellä ottelupiireissä ylemmäs ja ylemmäs, saavutti Suomen mestaruuksia, Pohjoismaiden mestaruuksia. Ja pointti tässä oli, mitä mä haen takaa, on se, että he nousivat nopeasti, saavuttivat jonkun tason siellä ja sitten mitä tapahtuu? Lopetetaan. Jätetään leikki kesken. Se kilpaileminen katkesi monessa näissä tapauksissa niin kuin seinään. Ja osan kohdalla jopa täysin niin, että lähdettiin täysin kokonaan pois thainyrkkeilyn parista. Tai ainakin otettiin siitä hyvin pitkä hengähdystauko. Mutta se pointti edelleen sama. Nämä kilpaurat nousi nopeasti ylös ja sitten ne katkesi. Ne ei pysynyt siellä polulla tarpeeksi pitkään, että siitä olisi ollut isompi ilo lajille, jos ajatellaan koko lajia Suomessa. Mun oma ura ei ole ikinä edennyt ehkä niin aimoin harppauksin kuin näissä esimerkeissä. Mutta sitten se on ehkä toisaalta myös syy siihen, miksi mä oon pysynyt mukana niin pitkään. Tässä on monta tekijää, niin kuin mitkä vaikuttaa tähän. Mutta mä haluan, että rupeatte miettimään asiaa valmentajina ja myös kilpailijoina. Miten teidän valmennettavan kilpaura, millaiselle pohjalle se rakentuisi, jos se alun perinkin se tavoite on tehdä siitä urasta mahdollisimman pitkä. Saadaan pikkuhiljaa kasvatettua siellä omalla salilla
sinne ottelijoita, joidenka elämä, niin kotiolot, ihmissuhteet, kun sitten työ, kouluasiat, niin rupeaa pikkuhiljaa rakentumaan siihen kilpailemisen ja treenaamisen ympärille sillä tavalla tasapainoon, että siellä pystyy ottaa isompia harppauksia. Ja kun se pohja on vahva, niin silloin pystyy rakentamaan kauemmas sen kilpailijan uraa. Mitä pidempi ura on, niin se enemmän sulla on mahdollisuuksia. Nykypäivänä amatööritasolla kilpailu on niin kovaa, että millään 5 vuoden tai edes 10 vuoden pyrähdyksellä niin ei tulla saavuttaa kyllä merkittävää menestystä. Tai täytyy olla todella paljon tuuria matkassa. Ja mun mielestä se on huono strategia lähteä kasvattaa omia kilpailijoita siltä tuurin pohjalta. Tavoitteena valmentajana tulisi aina olla saada ne omat kilpailijat pysymään aktiivisina ja kehittymään sellaista tahtia. Totta kai aina mennään eteenpäin, mutta että se kehitystahti on sellainen, että se ei polta siltaa alta. Mitä pidempään me saadaan pidettyä useita ottelijoita siellä kilpa-areenoilla, taso nousee. Ja taso nousee, niin se tarkoittaa sitä, että meillä rupeaa olemaan enemmän ja enemmän hyviä ottelijoita. Suomen mestaruudesta tulee silloin paljon paljon arvokkaampi. Mun mielestä se pitäisi olla niin, että jos sä oot Suomen mestari, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot melkein jo automaattisesti Pohjoismaiden mestari.